kunnia juontaa tätä tilaisuutta. Haluaisin myös aloittaa anteeksi pyynnölle, että te joudutte kuuntelemaan tätä ärsyttävää Kanadan ranskalainen aksentti, kun puhun suomea, että pahoittelen siitä, mutta kuten savolainen vaimo sanoo, siihen tottuu. Ja toivottavasti se ei häiritse sen enempää. Meidän ensimmäinen puhuja tänään, hyvät ystävät, edustaa organisaatiota, joka sijoittaa suomalaisiin innovaatioihin yli 500 miljoonaa euroa joka vuosi suomalaisiin innovaatioihin. Hän on itse yrittäjä. Terve. Onko tämä Pekka sun häkki? Tämä on sun, tietenkin. Hyvin innovatiivinen, mutta vitsissä on äänekäs. Hän on itse yrittäjä, legenda, Digian perustaja ja entinen hallituksen puheenjohtaja. Ja hän on nähty kyllä digimurrokset ja yritykset huipulta ja pohjalta. Tekesin digijohtaja Pekka Sivonen, tervetuloa! Missä on äänekäs? Kiitoksia Andre. Hienoa nähdä teidät täällä tänään. Miksi me ollaan täällä tänään? Me ollaan puhumassa Suomen tulevaisuudesta ja digitalisaatiosta. Digitalisuus on asia, joka murtaa toimialoja ja markkinoita. Se kaataa raja-aitoja ja tekee kilpailusta yhä globaalimpaa ja kovempaa. Muutosvauhti, mitä me ollaan nähty viime vuosien aikana, niin se on ennennäkemättömän nopeata. Vuonna 2015 maailman 50 eniten rahaa ansaitsevasta firmasta 38 ei ollut sillä samalla listalla edellisenä vuonna, ja kaikki nämä yritykset ovat alle 10 vuotta vanhoja. Digitaalinen muutos koskettaa yhteiskunnan jokaista osa-aluetta, yrityksiä, julkisia palveluita, kansalaisten arkea. Jos me mietitään Suomea kansakuntana ja katsotaan, missä kunnossa me ollaan tällä hetkellä, ottaa huomioon, millaiset resurssit meillä on käytettävissä, niin tämä on aika käsittämätön tilanne, mihin me ollaan onnistuttu saamaan tämä maa. Ottaa huomioon, että me ollaan maailman innovatiivisin kansa, parhaiten koulutettu ja jada. Listataan kaikilla parhailla mittareilla kaikissa kansainvälisissä mittauksissa. Maailmalla meidät tunnetaan luotettavina huippuosaajina, joiden tarjoamassa ihminen, siis ihminen, joka on palveluiden ja teknologian käyttäjä, on keskiössä. Meidän yritykset menestyy maailmalla digitalisaation mahdollistajina. Myös täällä kotimaassa ollaan melko kilpailukykyisiä digitalisaation hyötykäytössä, mutta pienen maan täytyy pystyä koko ajan uudistumaan, koska kilpailu kansainvälisesti on todella kovaa. Ja kysymys kuuluu, miten me saadaan tästä meidän osaamisesta kaikki hyöty irti. Hiljattain julkaistiin digibarometri, jossa verrattiin 22 maata digitaalisuuden suhteen. Suomi on ykkönen kansainvälisesti. Digitalisaation hyötykäytössä läpi koko yhteiskunnan. Tämän keihäänkarkiaseman säilyttäminen ja vahvistaminen on elintärkeää. Tämä on se syy, miksi me ollaan täällä tänään. Ei pelkästään kansalaisten arjen helpottamiseksi, vaan myös kansantalouden kannalta. Mitä enemmän saadaan referenssipohjaa kotimarkkinoilla, sitä helpommin meidän on myös myydä suomalaista osaamista maailmalla. Vastaavasti kyky digitalisoida omia yrityksiä sekä palveluita niin julkisella kuin yksityisellä puolella lisää tuntuvasti kilpailuvalttiamme investointikohteena. Se avoin innovaatioekosysteemi on se, mikä houkuttelee kansainväliset yritykset toimimaan Suomessa. Nämä yritykset on kiinnostuneita investoimista maahan, jossa on osattu hyödyntää omien yritysten ja organisaatioiden osaamista ja jossa digitalisaatio on oleellinen osa yhteiskunnan kestävää kasvua. Kansainvälisen kaupan ja investointien nousu puolestaan lisää työpaikkoja ja mahdollistaa uutta innovointia ja kasvua. Me ollaan tässä analysoitu kevään aikana TEMin ja Finpron ja Tekesin kesken Suomen tilannetta ja sitä, miten me käytetään meidän vahvuuksia. Ja ottaa huomioon sen, että 100 vuotta ensi vuonna täyttävä Suomi-neito, missä kunnossa se on tällä hetkellä, me ollaan päätetty häkätä tämä maa takaisin kuntoon. Ja sen takia me lanseerataan tänään täällä Suomi-areenalla Reboot Finland, joka uudelleen käynnistää Suomen digitaaliseen aikaan. Mitä tämä sitten käytännössä tarkoittaa? Tämä projekti on tosiaan polkaistu liikkeelle TEMin, Tekesin ja Finpron yhteistyössä. Ja nimenomaan niin, että me laitetaan se kansalainen ja meidän yritykset keskiöön
Ja tätä kautta syntyy lumipalloilmiö, joka uudistaa Suomea digitalisaation avulla ja tekee tästä maasta kilpailukykyisen seuraavalle 100 vuodelle. Me tehdään seuraavan 18 kuukauden aikana vähintään 100 hackathonia, joista syntyy varmaan pitkälti 2 000 toteuttamiskelpoista ideaa nimenomaan siitä, että miten digitaaliset palvelut näyttäytyy yksittäisen kansalaisen kannalta. Reboot Finland nostaa esiin käytännön esimerkkejä siitä, kuinka suomalaiset yritykset ja julkiset toimijat hyödyntää digitalisaatiota, miten ne uudistuu ja tarjoaa asiakkailleen ja kansalaisille entistä parempia palveluita ja hyvinvointia. Team Finland, jonka osa Tekes on, niin meillä on olemassa kasvuohjelmatoiminta, jonka kautta digitalisaatiota mahdollistavat yritykset menestyvät maailmalla ja kasvattavat näitä osaltaan kansantaloutta yhteistyössä Finpron ja Temin kanssa. Mitä tapahtuu käytännössä? Ensimmäiset Reboot Finland hackathonit on kevään aikana järjestetty jo. Kevään ja kesän aikana Tampereella, Turussa, Oulussa, Jyväskylässä ja pääkaupunkiseudulla. Niiden parhaita tuloksia kuullaan tänään täällä Porin Suomi-areenassa niin tässä keskustelussa kuin kansalaistorilla Temmin teltassa tämän tilaisuuden jälkeen. Me haastetaan nyt kaikki Suomen yritykset, kaupungit ja muut julkiset organisaatiot mukaan. Reboot Finland laajennetaan koko Suomeen Suomen yrittäjien keskuskauppakamarin, EK:n, alueellisten kauppakamarien ja muiden kumppaneiden kanssa. Reboot Finland tarjoaa välineitä ja tekijöitä hackathonien ja ideaverstaiden toteuttamiseen. Me on kutsuttu tänne Suomen parhaita hackathonin järjestäjiä. Täällä on Industry Hackin Petri Vileen, kättä pystyyn. Täällä on Ultra Hackin Mikko Järvilehto. Molemmat on joukkueineen teidän kaikkien tavattavissa pari tuntia heti tämän tilaisuuden jälkeen tuolla Temmin teltalla MTV-lavan vieressä torilla. Jos haluatte ottaa haasteen vastaan ja uudelleen käynnistää oman yrityksenne, oman kaupungin, oman kunnan, muun organisaation tai osan siitä, nyt kannattaa napata näitä osaajia hihasta kiinni. Tai sitten vaihtoehtoisesti voi mennä digitalrebootfinland.com-sivuille, jotka on avattu tänään. Siellä on julkaistu selkosuomeksi kirjoitetut ohjeet siitä, miten suunnittelukilpailuksi muutettuja hackathoneja voidaan käyttää innovatiivisesti julkisten hankintojen hankintamenetelmänä. Suomi käyttää vuosittain 35 miljardia euroa julkisiin hankintoihin. Ja nyt tämän prosessin kautta me halutaan 5% siitä rahasta suomalaisen innovaatiotoiminnan tukemiseen niin, että kansallinen kilpailukyky paranee ja me luodaan uutta elinvoimaa ja työllisyyttä. Miksi tätä kannattaa lähteä viemään eteenpäin? Miksi jokaisen kannattaa olla mukana? Kaikki voittaa. Me saadaan tästä prosessista parempia ja joustavampia palveluita kansalaisille, kustannussäästöjä yhteiskunnalle, yrityksillä on paremmat lähtökohdat menestyä kansainvälisesti, saadaan helpommin houkuteltua ulkomaisia investointeja Suomeen. Tilanteessa, jossa kunnilta ja kaupungeilta lähtee soten myötä vähintään 60% rahoista. Miettikääpä sitä, mikä on se uusi rooli ja missio, miksi nämä kunnat ja kaupungit on olemassa. Nyt on aika miettiä jäljelle jäävän kunnan roolia uudelleen ja suunnata toiminnan fokusta uutta elinvoimaa paikallisesti synnyttävään innovaatiotoimintaan julkisten hankintojen kautta. Tavoitteena on, että me saadaan se 1,8 miljardin arvosta julkisia hankintoja Suomessa innovatiivisin valintaperustein seuraavan 3 vuoden aikana. Tekesin innovaatioiden vuosittain myönnettävän rahoitukseen verrattuna tämä on 4-kertainen summa. Miettikääpä sitä. Jos me saadaan tämä oikeasti menemään läpi halutussa muodossa, niin me 4-kertaistetaan meidän innovaatiorahat Tekesin rahoitukseen verrattuna. Sillä on erittäin radikaalit vaikutukset tämän yhteiskunnan ja Suomen ja meidän maan kilpailukyvyn kannalta. Ja sillä tavalla me rakennetaan yhdessä uutta tulevaisuutta. Tekes on suomalaisen yhteiskunnan ja innovaatiojärjestelmän pelirakentaja. Me avataan omalta kohdaltamme tämä Reboot Finland-peli julkistamalla tänään avoin suunnittelukilpailu ja siihen liittyvä hackathon parempien verkostojen ja yhteistyökumppaneiden helpomman löytämisen puolesta. Toimivien verkostojen avulla voidaan saavuttaa parempia tutkimustuloksia sekä kaupallistaa tuotteet ja palvelut nopeammin. Se, joka voittaa tämän suunnittelukilpailun, saa useampivuotisen sopimuksen Tekesin kanssa ja pääsee toteuttamaan lopullisen palvelun. Ja me ollaan varattu tähän maksimissaan 200 000 € rahaa.
Toiveena on, että me hyödynnetään avoimiin tietoaineistoihin perustuvia älykkäitä ratkaisuja, joilla autetaan yrityksiä ja tutkimusyhteisöjä löytämään toisensa. Tavoitteena on myös digitalisoida verkostoitumispalvelumme ja tehostaa siten tekesiläisten asiantuntijatyötä. Me halutaan tarjota tätä varten asiakkaille ja yhteistyökumppaneille työkalu, joka ensinnäkin tarjoaa helposti tietoa parhaista yhteistyötahoista, projekteja tai liiketoimintaa varten. Toisekseen näyttää, mitkä organisaatiot tai henkilöt on eri alojen parhaita asiantuntijoita. Kolmannekseen osoittaa houkuttelevimmat sijoituskohteet, mutta samanaikaisesti kunnioittaa kuitenkin yritystyöhön luottamuksellisuutta. Voisi melkein sanoa, että tämän suunnittelukilpailun tuloksena syntyy Tekes Tinder. Me lähdetään mätsäämään erilaisia osapuolia toisiinsa ja käytetään siihen todennäköisesti tekoälyä. Hyvät ystävät, tosi hienoa nähdä teidät täällä näin monimuotoisena tänään. Ankeuttamisen aika Suomessa on ohi. Tilaa tekemiselle ja uudelle yrittäjyydelle on luotava. Ja tämä on meidän kaikkien yhteinen tehtävä. Let's reboot Finland, let's hack the mummo. Yes. Kiitos Pekka tästä, ja mä huomaan heti, että mun täytyy rebootata itseäni, että mä käytän vielä paperia ja kartonkia ja sä käytit hienosti digitaaliset koneet sun puheenvuoron kuin tueksi. Tästä eteenpäin mä käytän vain padia, okei? Okay?